podcastin ensimmäinen kamppailu lajien vieras ja en nyt äkkiseltään keksinyt Suomen päässä paremmin vapaa-ottelun puolella pärjännettä kuin Makvani, niin kerroppas sä nyt, jos jollekin ei vaikka tuttu, että kuka oot ja mistä lajista sut tiedät? Eli terve, Makvan Amirkani, 34-vuotias. Vielä ainakin toistaiseksi ammattilaisvapaa-ottelija. Kyllä. Minkälainen sulla on se lajitausta? Sä oot nyt, niin kun, jos lähdetään vähän itse kiinnostaa tosi paljon, niin kuin sanoin tuossa alussa, että se, niin kuin, miten sä oot päätynyt siihen ammattilaisuuteen, niin mistä sulla on lähtenyt se innostus urheiluun? Painitaustahan sulla on, mutta joo, sä et ole ihan hirveästi sitä kuitenkaan silleen isommin avannut, että mistä se on niin kuin lähtenyt sulla? No, joskus jossain haastattelussa mainitsin kyllä, että veljesten pakottamana painisalille ja en tykännyt yhtään. Yleensä on ollut semmoinen pikkupoikana ollut sellainen, tykännyt olla omissa oloissa ja kaikki semmoinen niin kuin, kamppaileminen ei ollut. Jep, ei ollut meikäläisen juttuja. Todella niin kuin, hiljainen kaveri ollut ja sit kuitenkin se treenimäärä, mitä sit pakotettiin käymään, niin se toi sit niitä taitoja. Ei ollut nuorena mitenkään fyysinen oikeastaan. Joo. Muistan, että 19-kilonen on ollut ensimmäisissä painikisoissa. Okei, minkä ikäinen sit silloin ollut? Mä oon ollut silloin joku 5. Joo, sä oot aika nuorena alkanut painia. Joo, mut mä oon ollut niin kun todella laiha. Niin, aika sirorakenteinen silleen. On, siis niin kun, se vähän menee niin kun historia taaksepäin, niin se lapsena tai syntyessä on ollut sille aliravittu. Joo. Ja sit oikeastaan niin kun Suomeen pakolaisena tultiin 93, niin sit sen jälkeen vasta alkoi tulla painoa lisää. Joo. Et siihen asti se oli sellaista selviytymistä. Taanoin äiti mainitsi, että kuinka monessa sairaalassa hän kävi viemässä mua näytille, että ei ollut ikinä mitenkään fyysinen ja sitten joutui vähän niin kuin käyttää enemmän aivopeliä ja sitten kisoissa huomasi sen, että tai ikää kun tuli ja kamppaili enemmän ja enemmän, niin sitten huomasi, että hän on hyvä tässä, kun oli joutunut niin kuin painaa eteenpäin koko ajan taidolla ja tekniikalla, eikä niinkään voimalla ja fysiikalla. Niin kyllä painitaustalla varmaan justiin monesti siinä kuitenkin fyysisillä ominaisuuksilla aika moni menee. Ja sitten jos se tekniikan kautta lähtee, niin sitten siinä tehdään varmasti semmoinen huomattavasti niin kuin varmempi pohja. Joo, että kyllä. Nyt sen huomaa, niin kun mulla on velipoika, joka on taas vastakohta musta. Niin, että se on sitten fyysinen? Se on sitten tosi fyysinen. Okei. Okay. Ja sitten kun me painitaan, niin kyllä aika ajoittain huomaa, että missä tilanteessa se fyysisyys on hyvä ja missä, niin kyllä sitten on kiitollinen ja onnellinen siitä, että se on mennyt näin päin. Että niin. Että on tullut se taito ja tekniikka, nyt pystyy sen fysiikan hiomaan ja se kuitenkin huomaa sen, että niin. Et aina luottanut niin kun tekniikkaan, taitoon ja nopeuteen ja ajoitukseen, eikä niinkään voimaan, niin sit se voima on kuitenkin aina hankittavissa. No on se helpompi hankkia kuin ne semmoiset niin kuin tekniset ominaisuudet kuitenkin. Ja sitten se voima aika äkkiä antaa periksi siinä vaikka sillä alussa. No paini on varmaan semmoinen laji, että niin kuin fyysisillä ominaisuuksilla hetken jaksaa, mutta sitten se antaa periksi äkkiä, että tekniikka. Kyllä, ja painissa on kaksi eri muotoa, eli on kreikkalais-roomalais- ja vapaa-paini. Niin kreikkalais-roomalaispaini on omasta mielestä paljon fyysisempää kuin sanotaanko, että yksilöt siinä lajissa on paljon fyysisempiä. Joo. Siellä tehdään paljon enemmän
voimaa. Niin fysiikkaharjoitteluakin. Joo, ja sen huomaa niin kuin vapaapainijan tai kreikkalais-roomalaisen painijan liikkeestä. Ja toinen ollaan pystyssä ja ei saa kampata ja ei saa koskea jalkoihin. Ja vapaapainissa taas ollaan todella matalalla ja siellä se liikkuminen on paljon ketterämpää. Mikä siinä se oleellisin ero on niin kuin niissä kahdessa painissa? Ei saa niin kuin kampata. Ei saa koskea jalkoja. Jaloilla ei saa pelata. Okei. Sä et saa niin kuin horjauttaa tai... Niin, tai jaloilla mä en saa niin kuin laittaa jalkaa kaverin jalan taakse. Tai sitten en saa niin kuin koskea jalkoihin. Vyötäröstä alaspäin ei saa mitään otetta ottaa. Joo. Onko se sitten, kun vapaa-ottelu rupeaa siirtyä, niin sitten kuitenkin kumpi tausta tahansa on, niin sitten niitä on hyvä lähteä opettelemaan. Onko se minkälainen se... siirtymä monella sit, kun miettii niin kuin harrastajan kannalta, niin onko se hankalaa? Eikö painista aina sanota, että paini on paras pohja? On ehdoton. Ja ehkä siinä on, Suomessa on onneksi ollut sille ainakin itsellä, että onko se 6 kuukautta vapaapainia, sitten laji siirtyy kreikkalais-suomalaispainiin. Joo. Se on niin kuin 1,5 vuotta. Ja sitten nuorempana niin kuin tuli harrastettua molempia lajiin. Aina 1,5 vuoden välein niin vähän panosti tois. Vaihtui laji täysin. Joo. Minkä ikäisenä sä niin kuin Suomeen tavallaan tulit sitten? 5 vanha. Niin, että se on tavallaan siinä just sellainen ekat painihommat vähän niin kuin, onko ollut Suomen puolella se eka painikisa vai? Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Ei meillä ollut niin kuin, paini on niin luontainen asia ihmiselle. Mm. Paini on niin kuin veljesten, serkkujen ja kavereiden kanssa. Leikkimielistä. Niin, ja sitten jos sä tuut Suomeen, niin et mitä rupees harrastamaan, niin se on suositun laji kuitenkin. Vaan Iranin kurdi, niin se on siellä päässä sama kuin jääkiekko Suomessa. No kyllä, ja sen takia sieltä niin kuin hyviä painijoita tuleekin varmasti, kun siellä se panostuksen taso on. Että onko Suomessa sun mielestä sitten semmoinen, että siihen olisi selkeästi, onhan täältäkin hyviä painijoita tullut, mutta niin kuin, olisi tähänkin varmasti sitten niin kuin junnutasolla hyvä lähteä niin kuin enemmän, jos antaa resursseja. Joo, se on, onhan painin taso niin kuin Suomessa mennyt, on väärin sanoa, että taso on mennyt alaspäin, harrastajamäärä ehkä on mennyt alaspäin. Se, silloin kun... oli ihan ipane ja sitten harrasteli, niin sai mennä joka viikonloppukisoihin. Ja aina oli painijoita. Niin. Ja jos joku SM-kisat hoiti, niin se oli tosi kova meriitti. Nyt saattaa olla, että SM-kisoissa ei ole hirveästi kilpailijoita. Se ei tarkoita sitä, etteikö siellä olisi kovia painijoita. Ei varmaan. Onko se sitten, kun tuo, kyllähän tuo tuommoinen vapaaribuumi alkoi siirtyä vähän peruskurssit ja noin, niin onko se sitten, että se vähän niin kuin jyrästää kuitenkin sitten jossakin määrin, että se tavallaan monipuolisempi reeni ja se tietysti onko painikin monipuolista, mutta onko se sitten vaan, että se niin kuin junnuja kiehtoo se? On siinä se, niin se vapaa-ajattelu juttu. Ja on se niin kuin maailman nopeiten kasvava urheilulaji ja on siinä se ehkä myöskin se palkka, mitä niin kuin, että ihmiset pystyy tehdä siitä todellisesti niin kuin ammatin. Ja pystyyhän painissakin, mutta siinä on vaan se, ehkä se ei ole vielä niin kuin, se ei ole samalla tasolla. Se show ja kaikki vapaa-ottelu, niin se ehkä vähän kiehtoo tuota sitten nuoria ja ihmisiä katsomaan sitä ja seuraamaan sitä. Onko se sitten tietysti painissa on vai jos sä oot ihan sitä kirkkainta kärkeä, jos niinku ihan sitä eliittiä, jos on olympiatasolla, niin onko se sitten vaan mahdollisuus niinku elättää itsensä käytännössä? Et miten se sitten, jos sä oot vaikka SM-tasolla kärkeä, niin pyöriikö siinä määrin vielä rahaa, että se kannattaa niinku lähteä täyspäiväisesti? Tietysti moni ihan joutuu ottaa sen riski, jos siihen haluaa panostaa, niin niin kuin kiekossakin vaikka, että jos sä haluat, tuleeko susta ammattilainen, niin se on otettava se. No ainakin ihmisiä, ketä mä oon tiennyt ja että on paininut SM-tasolla, niin kaikista kumpuaa se, että ne ei paini rahan takia. Ei tietenkään. Ne vaan haluaa olla, niin kun, se on mun mielestä kuningaslaji, ja ne haluaa olla sen lajin paras. Mutta siitähän se pitäisi kaikki urheilu lähteä, jos kilpaillaan. Että jos rahaa seuraa jossain, niin ei se
Ei siis kyllä niin kuin tässä vaiheessa elämää jo huomaa, että rahaa tulee ja menee ja se ei ole niin kuin, eikä myöskään niin kuin, kyllähän se on hienoa, että saavuttaa niin kuin hienoja asioita elämässä. Terveys, se on ehkä se, mitä mä rakastan painissa, että sulla säilyy se, niin kun sä voit olla 50, niin se vieläkin liikkuu parikymppinen, koska se ketteryys, se voimistelu ja kaikki, kun sä painit kerran, niin sulla on aina se, mutta se ei tarkoita sitä, että se paini tulee niin kuin vuoden työpäiville, että kyllä se tarvii, niin kuin, että se tulee, niin kuin, että on tuolla selkärangassa, niin se tarvii aloittaa pikkupoikana. Niin kyllä. Nuorana. Niin kyllä se varmaan joka lajissa oikeasti, jos sä haluat olla niin kuin, tavoite olla paras tai pyrkiä siihen, niin kyllä se mitä nuorempana, niin sitä on parempi. Joo, kyllä sen kanssa sitten oppii. Jos sä palloa potkit pikkupojasta, niin kyllä sitten aikuisena, kun se pallo vähän niin kuin elää sun kanssa. Niin kyllä ne on monesti ne maailma, Cristiano Ronaldo on semmoisia, että kun muut on tuolla mennyt muita menoja, niin ne on pomputtanut palloa sitten nuorena. Joo, no kyllähän se on itselläkin ollut, että vaikka ei ole niin kuin minkäänlaista ajatusta mistä vapaattelusta ollut, mutta on painista kuitenkin ollut niin kuin haluja olla hyvä painija, niin kyllähän se on sitten pakottanut jättämään tota siskon ja veljen häät väliin ja ollut sitten jossain Liettuassa kisoissa ja sitten aina niin kuin kaikki viikonloput niin ollut aina ympäri Suomea. Mä muistan, mulla oli jossain vaiheessa semmoinen halu kerätä mitalleja ja pokaaleja. Niin. Sitä äiti antoi aina vielä silloin niin kuin jonkun verran matkarahaa ja evästä mukaan. Niin. Kyllä sitten siinä oli tosi usein oli niin kuin seuran ainoa kaveri, joka lähti kisoihin. Ja sitten mua ei kiinnosta. Mä lähdin jonnekin Kemiin kisoihin yksin. Ja sitten tuli junalla sieltä vaan takaisin, mutta silloin oli vielä niin kuin tosi usein oli se, että painissa annettiin kisojen paras painija. Ja ennen se määriteltiin aina sillä, kuka teki tosi paljon pisteitä. Okay. Ja kuka voitti ylivoimaisesti. Sitten jossain vaiheessa mulla oli se, että ei vitsi. Niin kuin jo. Sitten se alkoi pikkuhiljaa muuttua siihen, että siellä oli niin kuin jotain. Et jotenkin erityinen se kisojen paras painija, se jotenkin oli taistelija tai jotain tällaista. Mutta ennen se oli kyllä selkeästi, että et kuka teki paljon pisteitä ja oli ylivoimainen, niin sit siitä se sai. Niin sit jossain vaiheessa oli semmoinen, että hitto, että tämähän on ihan meikäläisen laji. Niin, sit vaan innostui enemmän. Joo. Missä vaiheessa sulla rupesi tuo vapaari siihen tulee niin kun sitten mukaan? Oliko se junnuna se jo sitten vai rupesiko se, kun se Suomeen rantautui jossain vaiheessa, miten se? Mulla oli semmoinen lapsuuden ystävä, semmoinen Janne ja hänen puolifaija vuokras videofirma Makunista häkkitappeluvideoita. Ne oli ihan semmoisia kämäsiä häkkitappelu. Siis ihan jotain niinku ei leffoja vaan videoita? Ei, video. Okei. Okay. Sitten sehän katsoi niitä yöllä ja sitten lähti töihin, niin sitten ne oli siellä olkkarissa, niin me pistettiin päälle. Sitten ja katsottiin ja oli ihan pikkupoika vielä silloin ja mä sanoin, että hitto miten helppoa painijan näkökulmasta, kun siinä ei ollut sitä painia, niin katsoi, että hitto miten helppoa. Ja sitten jossain vaiheessa ajattelin, että ei tuossa voisi olla niin kuin jotain niin kuin perääkin, että nyt vois kokeilla. Minkä salin kautta saa? Eli se oli paikallinen joku sali, missä sitä Turussa kävi Finnfighters gymillä ensimmäisen treenin ja sitten siellä meni nilkka ympäri ensimmäisessä treenissä. Heti? Joo, se oli vähän sanotaanko näin, että kyllä se oli samalla niin kuin itselle sellainen, että jos joku mulle noin tekee, niin
kyllä mä pidän huolen siitä, että... Niin, että se oli vähän niin kuin osittain tahallinen, ketkä niitä on. No sanotaanko näin, jos sä tuut painitreeneihin, niin eihän mä heitä kovaa sua niskoille. Ei tietenkään, kun eihän siinä se tasoero on niin iso. Onko siinä se niin kuin siis kyse? Ei, vaan sä et vaan oot tehnyt sitä, niin... Ei kestä eikä osaa. Niin. Pitää olla semmoinen... Painissa on tällainen juttu, että jos sä menet kisoihin, sä oot vähän kokenut ja sulla tulee semmoinen kaveri, joka ei tiedä lajista vielä, niin hänen valmentaja tulee sanomaan sulle, että ota vähän iisimmin. Niin sit sä menet sinne painimaan jopa niinku kisoissa, niin sä otat iisimmin sen takia, että se ei saa traumoja siitä. No totta kai. Ja silloin se ura pystyy jatkumaan ja joskus siitä voi tulla sulle vielä hyvä treenikaveri tai vastustaja. Molemmat hyötyy sitä. Mä oon nähnyt nyrkkeilyssä, että tätä ei esimerkiksi tehdä. Mä oon nähnyt pukkarissa joku kaveri lyö pistareita. Ja sit se lyö niin hirmu kovaa. Ja sit mä oon nähnyt sen vastustajan siellä. Sit mä oon, ottanut puhelimen käteen, kun mä oon tiennyt, että se ei kauaa kestä. Niin sit joku puoli minuuttia, niin toinen on tajuttomana siellä. Sit siitä on tullut vähän semmonen, niin kuin, että no, tässä on vähän samanlainen tilanne, että tässäkin niin kuin, toinenkin kuitenkin oli jonkun verran, niin kuin, eikä jonkun verran, vaan aika kokenut yksi Suomen niin kuin, siihen aikaan kovimpia lajissaan. Niin, että niin. Halusi vähän niin kuin jotenkin napauttaa tämän näyttää, vai mikä siinä sitten, onko se vaan kun tulee, mikä siinä on sitten? Niin, sanotaanko ehkä jopa vähän idioottimaista. No onhan se tietysti. Varmaan ekosta kyse. Mä olen monesti. 2 vuotta tää sali on ollut pystyssä. Mulla on tasan 2 loukkaantumista ollut. Selittänyt ne harrastajille, että siinä ei ole mitään järkeä, jos tulee takapakki. Ja sit pitää ymmärtää, että ne ketkä reenaa sun kanssa, niin ne on niin kuin sun työkavereita. No kyllä. Niin niistä pitää huolta. Niin. Se oli mitä oli. Se kuitenkin, mä muistan siinä oli ravintola, kävin hakea sit jäitä siitä ja sit lenkkasin siinä takas kotia ja bussilla ja ihan perseestä oli se fiilis, mutta sit mä olin 3 kuukauden päästä takas matolla. Menikö sulla nilkka ihan kunnolla sinne sitten? No se liike, mistä se väännettiin, niin siitä pitäisi aika ajoittain tuntuu niin kuin mun oikeassa polvessa, koska se on niin kuin nilkka ja sitten se vääntää niin kuin polven samaan aikaan. Onko se joku semmoinen, että kierretään nilkasta joku polveen painottuva? Joo, niin sitten se pamahti. Niin sitten aina välillä vähän pistää niin kuin tonne, en mä tiedä. Voihan se olla, että se on tehnyt vähän, että on tietysti damaakea. Niin, mutta ei auta. Elämä on. No näitäkään tietysti, mutta kyllähän se, niin, se on vaan semmoinen lajituoki, että kun saa varsinkin kun maailman tasolla reenaa, niin se pitää se varmaan nöyräksi laittaa silleen, että siellä pitää niin kuin toinen auttaa toista, että eihän se pitäisi olla mikään kilpailureenissä se. Vai enemmän semmoinen leikkimielinen, hyvähenkinen? Mutta... Ei, mutta jos sä oot jonkun toisen lajin harrastaja, sä oot hyvä siinä. Niin, vähän tästä. Tai sit sä oot nimenomaan ollut UFC:ssä ja niin poispäin, niin sä oot aina kohde. No, niin ymmärtää tavallaan. Sä oot aina, mihin tahansa sä meet. Niin. Mä niin kuin viime vuoden puolella vasta muutin omaa tyyliä, niin mä puhuin valmentajan kanssa ja mä sanoin, että mua ärsyttää yksi asia. Et aina kun mä sparraan, niin mä otan sen verran kiltisti, että mä en viitti niin kuin lyödä ketään matossa kovaa. Joo. Mut sitten kun me ollaan pystyssä, niin kaikki yrittää tyrmätä mut. Kaikki. Niin tavallaan, että kun se matto on niin kuin sulla se vahvuus, meinaat niin. Sä, että sä vähän niin kuin annat siinä löysää. Ja... Joo, no. Ja sitten toiset koittaa mätkiä sitten. Niin, pystyssä. Sitten mä mietin itsekin, että eihän tämä niin kuin näin pidä mennä, että mulla on pystyssä, niin sä yrität niin kuin lyödä täysillä ja potkia niin kuin mut pihalle, että sä saat siitä niin kuin hyvän fiiliksen ja onnistuneen olon, niin sitten taas me mennään mattoon, niin se on mulle niin päivän selvää, että mä pystyisin tässä niin kuin lyömään sut kesken, niin sitten mä vaan
tavallaan liikun ja lyön kevyitä lyöntejä, mutta kun mä lyön kevyesti, niin sehän antaa sulle semmoisen fiiliksen, että ei mulla tässä mitään hätää, niin sitten se tekee siitä. Ja mä oon aina lopetushakunen, niin mä aina haen myöskin lopetuksia. Mm. Se vaatii hirveän energian sulta puristaa 45 sekkaa, 30 sekkaa täysillä koko kropasta, mitä lähtee, niin se vetää aina putki, sit puhki, sitten nostaa ylös, sitten kaveri taas tulee päälle ja se on niinku, lyö niinku ihan täysillä, koska mäkin olisin voinut puristaa niin kauan, että vaikka sä taputit, niin vaan sut niin nukkumaan. Tuossa se on viime vuoden puolella vähän muuttu ja sitten mä sain selvät ohjeet, että anna takas. Niin nyt musta on tullut vähän semmoinen, että mä en ole kyllä ihan niin mikään. Niin kilttisparraaja, vaan meinaa, että vähän niin. Sanotaanko näin, että ei munkaan mieluiten kukaan sparraa täysillä. Hmm. Ei tänä päivänä. Mutta se on sitten se asennemuutos varmaan. Onko se sitten sullakin, jos sä oot niinku luonteeltaan myös semmoinen, että ei niinku haluaisi reenin mielessä ottaa sen tavallaan. En ikinä. Niin, että ei haluaisi niinku satuttaa tavallaan. En ikinä. Niin, ja niin sitten se joskus, varmaan on vaikea se siirtymä muuttaa se. Mä olin joskus vähän ihmeessäni, sparrattiin Conorin kanssa ja sitten se ei ollut säärisuojia ja sitten se potkasi niin kun silti tosi kovin. Mm. Ja sitten mä mietin, että okei, että mitä hittoa. Sitten se ei siltikään muuttanut niin kuin mua tekemään sitä, niin kuin, että mä yritän reeneissä lyödä toisen pihalle. Mutta sitten sanotaanko näin, että lähellä kilpailuja, niin kyllä mäkin lyön sitten kovaa. Mutta se on ollut vastikään. Et se ei ole tapahtunut, kun ehkä vuosi sitten niin on tullut vasta semmoinen, että sitten on kyllä myöskin huomannut sen, että siinä on vielä niin kuin amatöörihanskat, siinä on päähineet, kyllä siellä silti verta valuu. Niin, no, totta kai se kopsahtaa. Niin minkälainen sulla, kun sä lähdit sitä niin kuin harrastelemaan, missä vaiheessa se ammattilaisuus siinä rupesi tulemaan niin kuin mieleen silleen? Mikä sulla oli semmoinen näytön paikka, jos sä mietit, että siinä selkeä semmoinen tietää vaihe vaihtui, niin kuin, että tässä on niin chanssi tähän vapaarissa. Olisiko ollut varmaan joku 11 ottelua otettu ammattilaisena. Niin siihen asti oli, se on niin selkeä muistaa, että mihin asti. Elikkä oli Turussa ammattilaisottelu ja sitten mä reenasin Pajulahdessa. Joo. Olin koulussa siellä ja painin siellä ja sitten mä ilmoitin, oliko joskus 3 viikkoa oli SM-kisoihin aikaa, niin mä ilmoitin, että mä oon menossa vaparikisoihin. Mä pidin sitä niin helppona laina, niin kun mut kysyttiin, että miksi, niin mä sanoin, että tarvii vähän taskurahaa. Ja mä en ikinä kysynyt promoottorilta, että paljonko mä saan palkkaa. Oliko niissä joku palkinto tälleen näissä? Mihin sä lähdit niin kuin ekana tavallaan sen tuollaisen ammattilaisotteluun? Mä sain 200 €. Se oli Turussa. Mikä se oli se järjestäjä? Niin se? Turku Fightti. Okei. Okay. Joo, ja sitten toi matsi Turussa, niin mulla murtu tää ja sit mä olin 2 viikkoa murtuneella kädellä treenaamassa painisalille. Sitten mut käskettiin leikkaukseen ja se käsi leikattiin, sitten mä tulin pois sieltä, niin siitä alkoi masennus. Joo. Kun ei pystynyt. Niin jäi se niin, eikä ollut pois. Ikinä ollut tällaista. Että se on kovaa paikka tavallaan, kun on tottunut sen. Niin. Sitten oli yhdessä vaiheessa niin kuin ihan, sanotaanko taivaan porteilla. Ja sitten mä mietin, että okei, että mitä mulla on tässä. Niin kuin, että voisi kokeilla vapaa-ottelua kerran täysillä. Niin, että antaa mahdollisuuden. Niin, vaikka siihen asti se oli semmoista. Että vaikka se päätyi niin kuin loukkaantumiseen tavallaan se eka semmoinen pro. Joo. Ja multa kysyttiin silloin, tserkkupoika kysyi, jos sä laittaisit itse jonnekin ranking-listoille Suomessa, niin ketä olisi sun edellä? Niin mä mainitsin joku 5 kundia. Ne on kyllä kaikki lopettanut. Mutta joo. Silloin mä olin niin kuin rehellinen, mutta sitten
siitä tuli puolen vuoden semmoinen periodi, että mä en nähnyt mitään muuta kuin treeni. Meni putki päälle siinä? Joo, ei mitään. Ei ollut mitään muuta elämässä. Miten se meni seuraavalle tasolle siinä, kun sä mietit sen ajanjakson, että se siitä teki semmoisen niin kuin pakkomielteenhän sitä tavallaan teki? Toistuvuus. Niin. Toistuvuus ja se, että teki sitä vaan niin kuin, että oli kurinalaisuutta totta kai, että ei ollut mitään niin kuin muuta elämässä. Ja sitten se toistuvuus, että sä toistit sitä samaa asiaa päivästä toiseen, vaikka oli punnerushyppy ja kaveri piti nilkoista kiinni, niin selkän vähän notkahti, niin sit mä en päässyt niin kuin kumartamaan. Kun potkasin säkkiä, siellä oli semmoista hiekkaa siellä säkissä, niin se oli kovettunut, niin sitten meni jalkapöytä. Sitten ei pystynyt niin kuin ottaa kunnolla askelia eikä pystynyt kunnolla nousta sängystä. Mutta kun oli se päätös tehnyt oman pään sisällä, että joka aamu 5.30 soi herätyskello ja 6 piti olla lenkkipolulla. Sillä ei ollut väliä, että juoksitko sä kilsan, juoksitko 5. Semmoinen normaali oli 7-8. Niin sillä ei ollut väliä, mutta kunhan sä olit siellä ja teit sen, niin mä muistan sen päivän, kun mä niin kun keikautin itteni tälleen sängystä. Sitten pääsin pikkuhiljaa siitä ja mä otin semmosia tosi varovaisia askeleita, mutta mä kuitenkin tein sen. Ja se sitten siitä meni se puoli vuotta, niin sitten tuli UFC-kehiin. Niin, että siitä tuli, mikä se oli niinku se tavallaan, että se kiinnostaisi niinku UFC:ssä tavallaan, mikä sulla tavallaan, mitä kautta se tuli se yhteydenotto tai se jotenkin, miten se niinku tavallaan järjestyy se, että sä pääsit siihen? No olihan mulla niinku, silloin mulla oli paljon ekan erän lopetuksia, niin mulla oli paljon vapaaottelun niinku ystäviä, jotka oli kiinnostunut kun manageroimaan ja tälleen. Mä taas, mulla oli aina managereissa semmonen kuva. Tein semmosia. No vähän. Niin. Sitten ei ollut mitään manageria. Yksi kaveri sai vaan, se oli managerissa, sai viesti, että ei mulla ole mitään sopimusta tällaista. Niin susta kysyttiin. Sen kanssa. Joo, no. Ja sitten sanoi, että pääseekö niin kuin Mr. Finlandi astumaan kehiin. Sitten mä olin, totta kai. Niin. Sitten tuli semmonen vielä kovempi niin kuin jakso treeniin ja Tolnikalalla ja Riisillä mentiin monta kuukautta. Ja sitten tuli, mä muistan kun menin hakemaan yhtä sponsoria, niin mä halusin sponssikamaa, niin mä joudun maksaa kuitenkin niistä kamoista, että mä sain sen sponsoria. Joutu. Diilin käyntiin, niin saat sä joku alekoodi vai mitä? Joo. Sen no, eihän nyt jos tommoseen. No, se on sitä. Mut sitten kun se matsi päättyi nopeasti, muuttui. Niin sitten olikin ajatus toinen, mut sitten se palautetaan rahaa. Se oli minä, joka ei enää sitten suostunut. Että. Niin, mutta tossa myös on mun mielestä se, että kun urheilija lupaus on, niin se, että kun yrityksetkin tajuaisi, että kun sponsoroi siinä niin kuin vaiheessa, kun sä oot menossa sinne ja se potentiaali on, niin ehkä se urheilijakin myös osaat, että sä muistaa sen niin, lojaalisuuden mun mielestä siinä. Mutta harvoin ne yrittäjät on silleen. No se on tietysti yritystoimintaa eri asia, että se, mutta siinä on aika hyvä kuitenkin näkyvyys alustasta varmasti. Lähtikö siihen niinku yhteistyökumppaneita hyvin silleen messiin siihen hommaan sitten, kun se lähti? Totta kai, sulla oli se eka vielä, eikö se? Sen jälkeen vaan. Niin se eka. Ensimmäisen matsin. Eikö se ollut se eka matsi, just kun sä jotenkin juoksit ja napautit polvella? Saatko niitä muuten, saako UFC-videota? Saisinko mä, jos mä, onko sinä joku tekijäoikeussuoja, jos mä liitän tavallaan? Mä en ole varma. Mä laitan vaikka taustamusiikilla, mä koitan, jos ei se blokkaa. Mä laitan vaikka tähän, siitähän oli semmoinen, eikö se ollut lyhyt? Juu, mikä se oli? 7-8 sekuntia. Joo. Mä muistan, kun se oli vielä, että sä jotenkin ihan puskista, silleen varmaan ei ukko ottanut yhtään. Sitten napautti polvella ja sitten vähän hämillään oli, mutta se loppui äkkiä. Mä koitan, jos se saa laitettua, mutta mä en tiedä, miten tarkka se on niistä. Että kyllä sen jälkeen oli sitten tuli yhteydet kovuttamassa ihmisiä.
No mutta se varmasti tuntui hyvältä. Mikä se oli se fiilis? Mikä se oli se, niin kun sä mietit, että nyt sä oot treenannut hirveästi ja sä oot siellä backstageillä, niin jännittikö? Jos säkin sanoit, että sä oot aika introvertti silleen, että... Jos sä oot kunnossa ja sä oot treenannut, niin mullakin on niin pitkä kokemus tausta kilpailemisesta, niin sit kun mä oon kunnossa, niin se on niin kuin, se on yhtä leikkiä. Semmoinen itsevarmuus tavallaan siihen, että on tehty työ. Se on naurettavan helppo, sit kun on kunnossa. Mut sit kun ei ole kunnossa, niin sä oot... Mä oon pari kertaa sanonut tässä kulmamiehelle, että vittu mikä ammatti. Se on helpompaakin rahaa. Joo, sit kun sä oot kunnossa, sä oot, että ei hitto, että ei ole niin kuin helpompaa duunia. Niin, mutta mikä siinä voi mennä niin moni asia mönkään ja sitten se roppaa aina vaan vastaa ja kestää. Ja... No, tyhmä pää niin kärsii koko kroppaa. Että huono ja mäkin on niin kuin... Omasta mielestäni mä oon niin kuin mukava, kiltti, hyvä sydäminen. Sitten mä oon tehnyt niin paljon tyhmiä virheitä ja päätöksiä, mitä sitten on, ne on jatkunut aina sinne matsiin ja kyllähän se niin kuin välillä rehellisesti se on, kun henkilökohtaisesti tiedät, että mitä siellä on tapahtunut taustalla, niin kyllähän niin kuin monta kertaa on tullut kyynelle, että ei vitsi, että oli niin kuin hukassa. Sen takia mä oonkin varmaan mun pojan kanssa niin semmonen, että mä pyrin olemaan niin hyvä isä läsnä kuin ikinä mahdollista, koska en mä olis lentänyt UFC:stä pois, jos mulla olisi ollut joku hyvä huoltaja. Ja huoltajana mä puhun niin kuin isästä, että sit kun sä kasvat tavallaan ilman kenenkään niin kuin, kyllä se tuossa vaiheessa varmaan uraa, ja sitten kun sä pääset tavallaan, niin se ymmärrän kyllä tavallaan sen pointin, vaikka en ole millään lailla tuossa tilanteessa ollut, mutta se, että miltä se tuntui se eka voitto sitten, kun sä mietit, oliko se silleen, että mitä, tämähän oli nopea. No joo, siis se, siitä jäi? No, se oli ehkä siinä mielessä huono, koska mä oon ollut, niin kuin, mä oon ollut portsarina. Sitten mä puhuin siitä, että kun mä oon ollut aina kisoissa ja näin poispäin, niin sit se kaikki niin kun, huvi on jäänyt, mä oon jäänyt paitsi siitä. Sehän se on se varjopuoli siinä. Joo, niin sitten kun sä voitit, niin se tuntui tosi hyvältä, mutta sitten tuntui, että niin kun, ja mä puhuin siitä, että mun, niin kun, jos mä jäin sen nähdään, niin olit sä minkä näköinen ja värinen tahansa, niin mulla ei ole, mä oon jo kasvanut siihen, että mulla ei ole niinku ennakkoluuloja. No niin, mä en tuomitse, tiedätkö, ihmistä heti. Ja sen takia, vaikka mulle oli joku ihmiset niinku tehnyt paskoja asioita, puukuttanut selkään näin, niin se voitto, niin sen fiilis oli niin hyvä, että mä annan vähän niinku kaikille anteeksi. Ja sit mä olin, vaikka joidenkin ihmisten kanssa mä en ollut pitkä aikaa tekemisissä, niin mua ei haitannut, että ne tuli niin kuin rotat koloista ja sitten ne oli yhtäkkiä tiedät. No, sitten siinä oli taas niin kuin, kaikki oli taas niin kuin kavereet ja sitten kun mulla oli myöskin niitä sydän niin kuin ystäviä. Niin, ketkä ollut aina mutta sinne. Niillä oli myöskin jossain vaiheessa, niin kuin, kun itsellä meni huonosti, ja oli niin kuin ihan maan raos, niin sitten niitäkään ei ollut. Niin sitten siinä ei ollut ketään. Niin sitten kun tuli nämä rotat tanssii pöydille, niin sitten tavallaan ne ihmiset, jotka oli oikeasti välitti susta, niin ne yritti varoittaa. Mutta kun nekään ei ollut siellä silloin, kun sä poiskit, niin sitten tavallaan mä tulkitsen sen siinä iässä enemmänkin silleen, että oot sä, tiedätkö, kateellinen tai oot sä, mitä sä tuut nyt neuvomaan mua, kun sä et ole ollut siellä. Mutta ne yritti oikeasti varoittaa, mutta ei silloin niin kun, ei ollut semmoisia ajatuksia, että tiedätkö, toi yrittää tehdä mulle näin ja toi, että jokainen yrittää vähän hyötyä ja viedä sua huonoille
teille ja polulle. Ja sitten siinä oltiinkin yhdessä vaiheessa 7 kuukautta bailattiin ja sitten 3 kuukautta treenattiin matsia. Ja joka kerta aina yhtä kivinen tie. Mut en tiedä sitten mitä sattui viimeiset 5 vuotta. Ei ole tullut käytyä enää missään yökerhoissa ja ei enää kiinnosta niin kuin ryyppääminen millään tasolla. Ja mut sitten vaan joitain niin kuin huonoja ja paheita sinne elämään niin kuin kuitenkin jäi. Mut sitten ehkä niin kuin viimeisin herätys oli tämä, että kun lensi UFC:stä pois. Ja se oli niin ympäripyöreä se UFC:n niin kuin laittama viesti, että niin kuin game is not over, mutta nyt tuli niin kuin kunnon avaripäin naamaa elämältä, että herätys. Ja sit sen jälkeen vei itsekin asiat niin kuin uudelle tasolle, että teki selväksi sen itselle, että mitä niin kuin haluaa tältä elämältä, haluaako otella enää. Ja miten sitten, kun se tuli UFC:ltä se viesti, niin sä sanoit, eli se on vähän semmoinen kannustava ollut tavallaan, että jatka, niin sä sanoit, että muuttui se lähestymistapa siihen. Eli nyt kun se tuli sitten se, että se tietysti pahalta tuntui varmaan se tilanne, mutta sä sanoit, että selkeästi kuulostaa siltä, että sulla on niin kuin silti lähtenyt, että sä uudestaan haluat. No joo, siis mulla oli yhdessä vaiheessa silleen, että mulla ei ollut oikeasti elämässä niin kuin mitään. Sitten mä ajattelin, että nyt on niin kuin mä haluan oma kotitalo. Mä haluan muuttaa yhteen kämppään. Kyllä. Sitten mä löysin ihan täydellisen kämppän. Joo. Sitten mä soitin välittäjälle ja sanoin, että pidä sitä pari viikkoa, että mulla on matsi tuossa 2 viikon päästä. Ja mä olin reenannut niin kuin niin määrätietoisesti, vähän samaa fiilistä kuin ensimmäinen UFC-matsi. Joo. Mä olin reenannut niin kuin niin paljon ja se oli niin sparripainotteinen se valmistautuminen, sitten se kesti tosiaan 57 sekkaa ja mä tulin kotiin, niin mä ostin sitten sen, tein talokaupat ja sitten mä aloin remppaamaan. Joo. Siinä oli parketti, lattia ja sitten mä mietin, että tuohon huoneeseen pitää tulla keittiö ja vähän niin kuin tilamuutosta. Ja no ei mitään, aloitetaan tosta. Mä luulin, että se on pieni remppa. Sitten yhdessä vaiheessa näytti ihan semmoiselta kesäteatterilta, ei ollut kattoa ja yksi kolmasosa seinistä oli kaarettu ja se oli niinku ihan katastrofi ja vettä tuli sisään joka puolelta. Ja joo. Se söi mua sitten niinku melkein 2 vuotta. Miltä se nyt näyttää? Alkaako olemaan niinku no, semmoinen? Sanotaanko, että kuukauden päästä me päästäisiin muuttaa siihen. Joo. Niin no, sekin, niin kun mähän luulin, että on niin kun me ollaan jossain, tiedätkö, ehkä nyt mä ymmärrän, että siellä on vähän niin kuin byrokratiaa kanssa. Niin kyllä, nimenomaan saa rakentamisen suhteen. Niin, että aina luvat ja sitten oota. Niin, ettei vaan, niin kuin vaan vasara ja naula. Ja se tämä on kuukauden homma. Joo, näin mä ajattelin, niin sitten siellä oli niin kuin niin nyt kun tuli sitten talon lupa myönnetty meille, niin sitten kyllähän siitä lähti niin kuin sitten tajus, että ei vitsi, tämä homma vasta niin kuin alkaa, koska ei vielä ole niin kuin mitään loukkaantumisia tälleen. Niin. Niin, ja sitten se monesti pelkkä tontihakuprosessi saattaa vielä, jos sä hakii sit esimerkiksi tämän rakennusluvan, niin 1,5 vuotta vuosi on riippuen paikasta. No onneksi mä olin niin kuin, yhteistyö. Joo. Kykyinen Raision kaupungin kanssa ja no, mä hoidin kaikki, mitä vaadittiin. Ja sitten sieltä tuli, että ja se on ihan, se on, kai siitä tulee jotain kuvia sitten myöhemmin somea, mutta se on, siellä mä oon paiskinut Sä oot itse tehnyt pääosin sitten. No, mä oon aina itse ollut paikalla, mutta on siellä paljon mun tuttuja ollut kavereita niin, auttamassa. Niin, tietysti ammattilaisia siihen. Talkohommia ollaan tehty siellä. Mä oon enemmän tehnyt metsähommia. Siinä on kyllä hommaa kanssa, jos maitaan.
Minkälainen sulla on niinku se reenirutiini vaikka tälleen, jos sä mietit ihan, kun sullakin on, se on kuitenkin niin syvälle tavallaan se elämäntapa on mennyt, niin miten sä reenaat vaikka viikkotasolla? Sä varmasti veät noille reenejä sitten illasta, miten se on, mutta... Mä herään aamulla, mä menen lenkille, juoksen 9,5 kilsaa. Joo. Se matka on 9,5 kilsaa. Se on joku tietty lenkki. Joo. Ja mä oon koko ajan parantanut mun aikaa siinä. Ja joo. Välillä mä juoksen sen kovempaa, välillä kevyemmin. Sitten välillä mä juoksen vähän lyhkäsempää. Ja... Mutta se on se mun perus. Sitten mä tuun tänne salille ja saatan tehdä vähän. Joskus välillä voimaa, välillä keskivartaloa venyttelen. Sitten illalla painitaan, sparrataan. Joo. Ja sitten siinä on niinku 3 tunnin reenit. Siinä on alkulämmittely tunni ja sitten on sitä itse tekemistä tunni. Sitten siihen tulee päälle. No nyt on tällä hetkellä siellä 100 leukaa ja sitten on tämä matto päästä päähän, niin loikat. Joo. Ja sitten semmoinen vatsalihasliike, resina. Joo. Niin 10 niitä. Kyllä siihenkin oma aikansa menee sitten touhuilet vähän muitakin liikkeitä. No päivä menee tässä kyllä hyvin paljon. Joo. Eli maanantai tiistai on kova, keskiviikko on kevyt. Joo. Torstai perjantai on kova. Joo. Sitten lauantai on kova, sunnuntai on lepo. Joo. Ja sitten 2 kovaa viikkoa, 1 kevyt viikko. Niin, että kuitenkin siinä on selkeä suunniteltu. Onko sulla joku, joka sua niin kuin tavallaan organisoi sitä reeniä, vai oletko sä itse miettinyt, vai miten se menee tällä hetkellä niin kuin esimerkiksi reeniä suhteen? No mä itse mä kommunikoin tosi paljon. Mä en ole semmoinen, että mä annan kaikki ohjaimet jollekin. Että kyllä mä siinä niin kuin annan omia ajatuksia. Ja Tuomela Markon kanssa, entinen painija. Sen kanssa työskennellään yhdessä ja soitellaan päivittäin ja kerron vähän fiiliksiä. Se on ollut todella iso jeesi tässä ja sitten mä kysyn välillä. Aina kerron niin kuin Markolle, että millainen fiilis on ja tälleen, että vittu on niin kuin paska fiilis, että ei saa mitään irti ja tälleen. Sitten sanon, että missä niin kuin tuntuu ja sitten mä kerron. Ja se on totta helvetissä tuntuu, että sä oot vetänyt niin kuin 1,5 viikkoa kovaa reeniä, niin kyllä on niin kuin hermosto solmussa, että vielä pari päivää jaksetaan, sitten alkaa taas. Et on niin kuin selkeästi sitä kommunikoin, tiedetään missä mennään ja välillä urheilija vaan unohtaa sen niin kuin vauhtisokeeksi tulee. Sitten välillä se lepo, kun kuitenkin 2 viikkoa on pitkä aika, niin ne viimeiset treenit alkaa olla sellaisia, että se on niin kuin semmoista puuroa. Ja on se noilla reenimäärillä, varsinkin jos miettii, että siinä tulee niin kuin aerobista sitten lajiharjoittelua, tekniikkaa illasta ja jotain fysiikkaharjoittelua päivästä, niin 2-3 jumppaa, niin kyllä se äkkiä 4-5 kertaa viikossa, niin se on niin paljon verrattuna vaikka mitään ihmistyskää lenkillä tai kuntosalilla tai jotain, niin se saattaa olla 4-5 reeniä viikkoa. Miten sä syöt siihen? Mua kiinnostaa se, että onko sulla joku sellainen runko periaatteessa, miten sä rytmität tai onko sulla siihen jotain? No mä en syö mitään paskaa. Niin, että hyvää ravintoa. Mä syön hyvin niin kuin, paljon kotiruokaa. Ihan normisafkaa. Joo, ei niin kuin, äiti asuu tuossa vähän matkan päässä, niin se aina välillä joko tuo ruokaa tänne tai sitten mennään jätkien kanssa äidille. Ja äitin ruoat on parhaat. Joo, niin sitten kotiruokaa. Se on ihan perus. Välillä totta kai en mä niin kuin sano, että mä oon mikään ihanne. Mä en ole niin kuin niin sen ravinnon kanssa, että kyllä mä vähän löysäilen välillä, että sit mä tykkään siitä ajatuksesta, että sit kun ei ole ruokaa, niin mä en tee siitä niin kuin isoa numeroa, että mä koen, että se on välillä ihan kiva jättää se elimistö vähän rauhoittumaan, että se koko ajan tiedät, se prosessoi ruokaa ja koko ajan hirveä, niin kuin, että paastoaminen on hyvästä. Se on totta. Itsekin tulee tehtyä. Syöt sä silleen, että sä syöt harvemmin sitten päivässä vai miten sä teet? Ei, mä syön sitten välillä, niin kuin saatan vetää niin kuin viikko, kaksi niin kuin vitamiineja koko ajan. Mulla on kaikki kaapit, hyllyt valmiiksi, mitä vitamiineja. Mä otan sitä aamuisin ja iltaisin. Sitten saattaa olla silleen, että mä vedän 2 viikkoa, että mä en vedä niitä yhtään. Mä annan taas maksaa ja
Joo. Mä haluan kun vähän rauhoittaa, ettei sinne koko ajan tule niin kuin vähän kaikesta asiasta, ettei koko ajan täysillä kaikkea. Se on totta. Ja sitten kyllä siinä on myös semmoinen, sit kun on, jos on ihmissuhteita, parisuhde, perhe, mitä onkaan ihmisillä, niin mun mielestä semmoinen psykologinen irtautuminen myös ravinnon suhteen välillä, että vaikka sä olisit kuinka urheilija, ammattilainen tai harrastaja, niin terveellinen syöminen on hyvä, mutta sitten jos se on semmoista niin kuin pakoomaista, että sitten sä niin kuin lapsen synttäreillä tai jos sä sanoit, että mä otan kakkupalaa, kun mä käyn salilla tai mä käyn painimassa, niin sitten se, kyllä se, en mä usko, että se on tarpeellista edes niin kuin tuossa sun tilanteessa, ellei nyt tietysti ole ihan just se. Ei oo. Notsi lähellä. Että ei oo, kyllä jos se siihen muuta kaatuu, niin sitten on tehty varmaan väärin asioita. Joo. Kyllä se, ei se ole siitä kakkupalasta kiinni. Miten se painonvääytys? Painijat on tunnettu, että ne on aika rajuja. Onko sulla mennyt? Miten se toteutetaan? Onko nestetä siinä puoltetaan? Mutta se on, ne on niin hullun näköisiä, kun tehdään tuonne painoluokkiin. No jos nyt on 75-76 painot ja sanotaan, että ottelen parin kolmen kuukauden päästä, niin sitten ensimmäisenä niin kuin kaikki, missä on ylimääräistä sokeria pois, leipä jää pois, niin sitten sä huomaat äkkiä, se on tippunut jonnekin 7-2. Niin, että siistimään lähtee sitä ruokaa. Joo, ja sitten joutuu vähän niin kuin painion tavoin vähän kitumaan, että väkisin siinä joutuu vähän, mutta se niin kuin taas tullaan tähän, että ei niinkään ajattele sitä, että mä kidun, vaan keho puhdistuu. Niin sitten se on helpompi ottaa se ajatus, että hei, mulla on nälkä, no, mutta ei haittaa, että on niin kuin mun terveyden. Miten se lataantuu sitten, kun sä oot väättänyt siihen, säkin väätät siihen painoluokkaan, niin eikö se viimeisenä päivinä, kun nesteitä otetaan, niin miten se tehdään? Onko se hikoilun kautta vai teettekö työ jotenkin, että jos otat tavallaan virtaa läpi vai mitä työ siihen? No on kylpemistä ja saunomista. Ja se on niin nääntyneen, tai näyttää pahalta aina, kun ukot kävelee ennen vaale, kun säkin oot jotenkin niin, että hikoilu, näyttää, että on niin kuin hikoiltu niin paljon, että no, ei ole varmaan hyvä olo. No siis rehellisesti mulla on ollut, niin kun painonvetoa on tehty hyvin, niin siellä on ollut 2-15 minuutin kylpyä. No ei ole pahaa kyllä. Se ei ole mitään, sit sä oot kääröissä. Mut sit mulla on ollut tilanteita. Abu Dhabi ottelin Leron Murphyä vastaan. Ja oliko se silloin korona-aikaan, kun niillä oli se, joo, tavallaan se saarihomma? Joo, sitten oli 15 tuntia aikaa punnitukseen ja menin käymään vaalle. Ja se oli niin kuin torstai-ilta, perjantai-aamuna oli punnitus, niin sitten mä menin siihen. Ja katsoin 5,5 kiloa oli yli. Ja ethän se mistään niin kuin rasvoista enää silloin. Nesteitä. Kaikki on nestettä. Sitten mä menin huoneeseen, jätkät meni syömään ja sitten mä olin siellä mun huoneessa. Mä mietin, että ei hitto, että tässä pitäisi niinku ehkä aloittaa tänään. Että aamuksi 5,5 kiloa aika oli niinku paljon. Sitten pojat tuli huoneeseen ja sitten mä sanoin, hei, että pitäisi niinku aloittaa. Sitten se on vitsi, huh. Että me just juteltiin tossa, että sun pitää tänään aloittaa. No. Sitten me mentiin siinä, oltiin ekaksi tunnin jossain saunassa ja sitten mentiin johonkin höyrysaunaan toiseksi tunniksi. Paljon se saunassa niin kun droppaa nesteet, jos sä vaikka tunnin oot siinä, niin paljon semmoista painosta pystyy ottaa siellä. No sehän hidastuu. Totta kai. Niin, mitä enemmän sieltä otetaan pois. Ja sitä pois, kun siisti kuntoon, niin ei se määrää enempää nesteitä puolta siitä. Yhteensä, meillä on kaikki kyllä ylhäällä noin, mutta yhteensä niin kun saattoi olla joku 5 saunareissua ja 15 kylpyreissua. Ai tunnin reissua? 15 minuutin kylpyä ja tunnin saunareissuja. Ei saa. Niin tuli matsi, sitten kaikki piti sitä Leron Murphyä niin kuin tosi vaarallisena. Onhan se suht vaarallinen kaveri ja näin, mutta sitten silloin mä sanoin justi friendille, että ei itse mikä, niin kuin, että miksi mun pitää tehdä tätä niin kuin työkseni. Sitten mä menin sinne ja mä olin melkein kaverin päällä sen koko 5 minuuttia. Ja sitten kun mä nostin ylös, niin sit yleensä totta kai mun pitäisi olla hyvä fiilis, koska mä olin
päälle ja toinen väsyy siellä. Mm. Kun mä katsoin, kun erä alkaa, niin se toinen on siellä silleen, että se katsoo mua ja ensimmäisen niin kuin erän alus, niin se pomppi tälleen paikalla oli tosi dynaaminen ja sitten sä katsot toinen erä, niin se on tosi niin kuin surullisen näköinen ja sillä ei ollut sitä samaa liikettä päällä. Niin, meneli tukkoon. Ja sitten mä mietin, että ei hitto, että toi on ihan puhki, mutta mä oon vielä enemmän puhki. Hmm. Vaikka mä en ollut tehnyt niin kuin juurikaan töitä, mutta se saunominen verotti niin, kuin niin paljon. Ihan sairaasti vaikuttaa. Joo, sit siinä huomasikin sen, että siinä tulikin nukkumatti ja ei siinä tullut polvea päähän. Et oma sukellus tavallaan vastapalloon ja reiteen vielä, niin eihän normaalissa olosuhteissa, painitilanteessa, niin polvia tulee koko ajan päähän. Niin. Niin ei se niin kuin... Onko se vasta, että oli niin huonossa hapeessa? Että... Ei ole neste taivoissa. Niin kuin toistahan on paljon kuullut, että kun painovetoa jotkut tekee, että sitten tavallaan kyllähän se aina kun tärähtää, niin luulisi, että se on aika iso suoja siellä sitten kuitenkin. On, kyllä siellä on niin kuin paljon se vaikuttaa ihan selkeästi. Päässä nestet ja sitten kun sä hikoilet ne kaikki pois, niin kyllähän siinä niin kuin... Ihan turha kenenkään, joka ei ole tehnyt tota, niin tullut selittää, että ei pidä paikkaansa. Kyllä niin kuin järkikin sanoisi, jos vähän tajuaa fyysisistä ominaisuuksista ja ihmisen anatomiasta, niin että kyllähän vaikuttaa ihan järkyttävästi. Miten sulla tällä hetkellä, jos miettii tätä nykytilannetta, nyt kun sä lähdet miettimään uudestaan sitä, mitä sä haluat tuolta lajilta saavuttaa? Mä menen takas. Sä menet takas. Mikä se on se plääni, oot sä miettinyt sitä? Että... Plääni on hyvin yksinkertainen. Voittaa. Lopettaa paskapuheet ja tekee töitä. Ja hauskinta tässä on se, että ehkä muutamat ihmiset, ne jotka on sparrannut mun kanssa, mutta ei nekään oikeastaan tiedä. Niin kuin. Mä toivon, että mä voisin puhua tiedätkö, niin suoraan sulle, mutta mä tiedän, että on myöskin tiedätkö, asioita, mitä mun on pidettävä tiedätkö, itselläni. Niin, ja, mutta kun mä tiedän sen, niin mun perhe tietää sen, niin ongelma on tosi pieni, mutta se vaikutus on järkyttävä. Mm. Ja mulla on tuttavia lääkäreitä, kenen kanssa asiasta on keskusteltu ja ne on allekirjoittanut sen, että ei tossa ole mitään ihmettelemistä. Mun toinenkin UFC-ottelija, kenen kanssa mä oon keskustellut tästä asiasta ja sillä on ollut sama asia ja sillä on tullut häviöputki ja sit se on tajunnut, että mistä kiikasta ja sit se asia on korjattu. Ja on ollut ehdotuksia, että missä otellaan seuraavan kerran. Joo. Palkka ei ole huono. Joo. Se on mun menolippu takas. Onko se niinku, pystytkö sä niitä avaamaan vai viitit sä vielä sanoa silleen, että mistä mä viitin tullut, sanoa ennen kuin ei sovittu mitään. Ei ole vielä allekirjoitettu papereita, mutta ei ole oikeasti mitään väliä. Ei ole mitään väliä, missä... Kunhan pääsee. Ei ole mitään väliä, missä mä oottelen. Vähän sillä on väliä, kun sä oot kerran ollut, niin se näyttö on tulee siitä. Se, että sä sanot mulle, että UFC-sopimus oli siinä, että ei mitään, että sä oot vapaa tiedä, että sä oottelemaan missä vaan, sua ei velvoiteta enää mihinkään UFC-juttuihin, niin... Niin. En mä rupennut itkemään takas. Mä sanon, että mä tuun takas. Niinhän se pitää ollakin. Se on semmoisen tavallaan palosytyttänyt uudestaan siihen. Kyllä, mä ymmärrän, miksi mä lensin pois. Ja kun mä katson edelleen UFC-matseja, niin kyllä sieltä tulee se, että okei, ei ole peli vielä menetetty. Että kyllä, niin kuin, kyllä hyvässä kunnossa. Niin ja siis mun mielestä ne matsit meni mitään kautta, niin sehän niin kuin hyvin alkupäästä, niin se monesti just näytti siltä, että sä niinku tosi, niinku se meni todella niinku silleen dominoivastikin. Mä en ole ikinä hävinnyt eka erä. Niinku se mun mielestä näytti just siltä, ja sitten just niissä, olisiko viimeissäkin, en mä silleen, mutta ajattelin, että mitä nyt katsoo niinku tälleen ulkopuolisena, niin näyttää, että just, että sä varmaan vältät painoa, että se jotenkin painaa sun. Ei oo.
Et jotenkin. Joo. Se ei ole sit painoverosta. Joo. Ja se on, jos se on joku eri asia, eikä silleen liity siihen. Niin. Mutta tämä on se juttu, tiedät, että se jos niin mä kysyisin. Mä tavallaan niin kuin, joo, mä, niin. Eikä kukaan muukaan, sen takia ihmisellä niin. On niinku. Mun fakta on se, että eka erä ei ole hävitty kenellekään. Niin, se näytti tosi hyvää. Ja se on se syy, minkä takia UFC on pitänyt mua siellä. Sen takia UFC on sanonut mulle, että sä voisit olla höyhensarjan Khabib. Niin. Koska se paini on ollut niin dominoiva, mä pystyn niin kuin... Se näyttää hyvää. Mä oon saanut kaikki maahan ja mä oon saanut kaikki pidettyä siellä. Kyllä. Sitten siellä on tullut nämä omat ongelmat ja sitten sen, kun mennään... 2-3 minuuttia pidemmälle, niin sitten se rupeaa tuntumaan ja se rupeaa vaikuttamaan. Ja mä sanoin, että mä toivoisin, että kyllä mä joku päivä niin kuin asian avaan ja niin poispäin, mutta mä koen, että just nyt niin ehkä mä haluan kuitenkin niin kuin keskittyä siihen, että mä menen takaisin. Teen sen työn, mikä siellä sit vaaditaan, ja se ei ole mulle ongelma, mä tykkään tehdä tätä. Kyllä. Varsinkin nyt, kun on kunnossa, niin on silleen, tosi pirtsakka ja on silleen, että mennään, treenataan. Mutta se syy on selkeä, jos kysytään yleisöltä, että pääseekö Makvan niin kuin takaisin UFC:hen, niin se, mä veikkaisin, että se vastaus voi olla joku 30% sanoisi joo. Mä niin kuin näkisin ainakin se, mitä katsoo sen, miten sä sillä menestyit. Niin kuin silleen. Että jos siinä on selkeä joku tiedossa juttu, niin ei siinä kauan. Mutta jos sä kuulisit sen syyn, niin sit sä sanoisit, että se munkin ajatus, se 30% olisi 80-90. Joo. Että niin paljon se... Ja kun se on vaan niin fakta, siis ei kenenkään tarvitse sitä sanoa. Mä tiedän sen. Mun läheiset ihmiset tietää sen. Kyllä. Treenikaverit tietää sen. Ja tiedätkö, että siinä on ollut niin kuin joitain niin kuin ihmisiä, jotka on mun kanssa treenannut, ja ne on ollut ihan silleen, että vitsi jees, nyt Makku tiedät, sä hoitaa tämän, koska ollaan oltu kotona ja kaikki on ollut hyvin. Niin. Sitten ne on ollut ihan ihmeissään, kun se matsi on tullut, ja ne on ollut jonkun kavereidensa kanssa, ja tämä on tullut niin monesta taholta, ja ne on kattonut matsia, ja sitten ne on ollut silleen, että ei Makvanilla ole noin huono kunto, kun ne on treenannut mun kanssa. Että ei Makvanilla ole tommonen. Sitten kaikki siinä vieressä on silleen, että vitsi, sillä on paska kunto, että se loppuu niin kuin ekas eräs. Ja sitten toinen yrittää väitellä siinä vastaan, joka tietää ja on treenannut mun kanssa, että se ei ole näin. Mutta niin. Sitten nämä ihmiset on tullut sanoa mulle, että mitä kävi, niin sitten kun mun on pakko olla rehellinen niille. No mutta mun mielestä tuo just saa sanoa hyvin sen silleen, mitä jos miettii... Niin kuin se rehellisin, mitä katsoo, niin mun mielestä se näyttää, että sä niin kuin voitat sen selkeästi ja sitten se vaan, että ihan kuin jotain tapahtuu sille, että se rupeaa painaa. Mä lupaan, että mä kerron. Joo, ja se koska... tietysti henkilökohtainen asia, ne on sun asioita, ei liity siihen, mutta lopuksi vielä niin tästä salista. Sä oot laittanut saliin tänne pyörimään. Joo. Kerroppas, missä on osoite ja missä ollaan. Pääseekö tänne jotenkin kursseille tai tutustua tai jos paikallista haluaa tulla testaan? Joo, jos on järki päässä ja, ja kiinnostaa niin kuin urheilla, niin sitten yhteydenotto. Ja tämä sijaitsee Raisiossa, joo. Varastokatu 4. Joo. Tosiaan yhteydenoton kautta yleensä ja sitten tulee tänne ja katsoo, että millaista porukkaa täällä on, millaista treeniä ja joo. Onko millä mielellä niin kuin liikenteessä, että aluksi tulla vaan harrastelee ja silloin tällöin. Ja... Onnistuuko täällä semmoinen vai onko se enemmän niinku se, kyllä mä niinku haluan ehkä enemmän niitä. Ketkä haluaa tosissaan. Niin, vaikkei tosissaan, mutta olisi semmoinen niinku asenne, että urheillaan. Kova. Ja sit on se niinku, sit kun sä tuut tänne silloin tällöin ja sä et ole kunnossa, niin sit jengi ei loukkaantuu. Se on totta kyllä, että ottaa tosissaan sen sitten. Niin sitten se vaikuttaa noihin nuoriin, että hei, toi voi tulla ja mennä, toi tulee myöhässä, toi lähti ennen aikoja, mäkin voin tehdä niin, mutta se ei ole. Mun mielestä se on hieno nähdä silleen, että sä kuitenkin panostut tuohon, että näkyy sulla jossain tarinossakin junnuja ja sä oot ihan messissä niiden kanssa siellä. Se näyttää, se on tosi tärkeä tälleen niin kuin lajin seuraajan, en harrasta enkä kilpailu siinä, niin se näkökulmasta niin tosi hieno aina nähdä, että laji kuin laji, niin
semmoinen, joka voi esikuvana toimia siinä, niin menee myös silleen, niin kuin näyttää esimerkkiä. Että se on tuonut sullekin selkeästi, niin kuin sanoit, että on mielenterveysongelmia ollut, ja varmasti on se syy, minkä takia kuitenkin se pakka pysyy kasassa, kun on se urheilu siinä. Se on se isoin, ja niin se on ollut itselläkin, ja mun mielestä... Tuossa oli toi kaveri, kenet sä näit, joka tuli sisään, niin joo. Hän oli mun tuttu sanoi, että hän oli koirapuistossa ja sitten siinä oli joku nainen ja sitten ne oli ruvennut keskustelemaan ja sitten ne oli jutellut mistä hän on ja niin poispäin. Sitten se oli sanonut, että joo, mulla oli yksi teikäläinen oppilas, että hän on opettajana. Sitten oli joo, että hän harrastaa tällaista vapaa-ottelua. Sitten se oli, että minkä niminen ja sitten se oli kertonut. Sitten sanoi, että missä se reenaa. Sitten se sanoi, vissiin tuolla Raisiossa. Että Makvanin salilla. Makvan on mun niin paras kaveri. Sitten se on, että ai on, että hei vitsi, että sun pitää kysyä siltä Makvanilta, että mitä se oikein tekee. Että tää poika on ollut ihan semmonen, tiedät sä, suunnilleen tarkkisluokalle, että pitäis laittaa. Niin siis sen äiti tai vanhempi niin kuin oli siinä ja Ei, mun kaveri oli siellä. Niin ja sitten se puhui niin kuin lapsestaan, että mitä ei, tekee. Ei, se puhu oppilaasta. Okei, niin siis niin kouluopettaja, joo. Joo, hän oli. Okei, että se on nyt rauhoittunut. Niin se oli sanonut, että hän on tehnyt niin kuin 360 asteen niin kuin käännöksen. Toi on paras. Että mitä on tapahtunut siellä, sitten se oli vaan kertonut. Tullut kurja. Niin. Että kun se meni, toi kaveri meni ja tuli silleen ja oli. Niin, mutta nyt. Ne saa se fokuksen katoa, kun se mieli harhailee nuorena, niin se tuo on niin kuin mun mielestä paras, mihin voi ohjata se. Ja siitähän sitä pitää olla ylpeä varmaan, kun valmentaakin silleen, tiiätkö, että täytyy tuntua hyvältä, kun silleen sä katsot, että olisi voinut mennä ihmiset vaikka iän mittaan huonommallekin tielle, mutta sitten kun sä saat ohjattua sen, että se miettii, että nyt haluan tässä olla hyvä. Niin, ja sitten selittää sen, että ei ole mikään yhden yön juttu, että ei todellakaan. Tämä on niin kuin, että jos haluaa ammatin tästä, niin joku lääkärinkin ammatti useampia vuosia, niin kun joudut opiskelemaan, niin se on, sit joku haluaa ammattilaiseksi vuodeksi. Niin mulla on pojat treenannut pari vuotta ja ne on alkanut olla sille sujut sen kanssa, että ei ne ole koko ajan, että koska otellaan. Että nyt ne ymmärtää sen, että tämä vaatii niin kun pitkäjänteisyyttä. Tässä ei ole kyse siitä, että mitä tapahtuu tänään, vaan se, että 15 vuoden päästä, kun ne on 30, niin että ne on ehjiä ja niillä on ne taidot. Sitten ruvetaan miettimään sitä ottelemista. Jo. Kyllä. Et ei niinkään se, että mennään vaan kisoihin ja sen tavallaan kantapään kautta opitaan ne, vaan maltillista, järkevää ja volyymi täysille, että paljon toistoja, sitten se rupeaa tuomaan niin kuin mikä tahansakin, että koulun penkiltä suoraan niin kuin töihin ei tee susta ehkä niin hyvä työntekijä kuin se, että sä oot vaan tehnyt sitä työtä järkyttävä määrä, että sulla on täällä näin, sä pystyt tekemään sitä. Niin se tulee niin kuin selkäytimestä se liike siellä. Kyllä. Että niin, hyväksi tullaan niin kuin semmoisella toistojen kautta. Sitähän sanotaan, että se vaatii kymmeniä tuhansia toistoja, että sä opit jonkun uuden liikemallin, vaikka voi kuvitella jossain painissakin, niin kyllähän niin kuin monta vuotta sulla on sitä lajireeniä nyt, kun mietit taustalla. No, tässä ei ole niin kuin vaan kaksi ryhmää, ketkä reenaa, on pienet ja aikuiset. Niin mä oon selittänyt tuon 10 000 toistoa, niin sitten mä oon sanonut pojille, että tehnyt tänään 1000 yläpotkua. Sitten ne vetää 1000 yläpotkua, niin meillä on joku 3 tuntia. Niin. Sitten mä sanoin, no niin, että me saatiin päivässä tehty 1/10 siitä. Että muut tekee sen niin kuin koko elämän aikana. Niin, ja sitten se lähtee muutaman kuukauden päästä se eka potku. Vähän herkemmin kuin 1000 harjoitellut. Kyllä. Se voi painaa loppua. Mutta aina on niin urheilijana kuin valmentajana opittava. Että ei missään vaiheessa tunne, että... Mun mielestä susta tulee hyvin semmoinen kuitenkin maanläheisyys esille ja semmoinen nimenomaan semmoinen varmasti nuorten helppo lähestyä, kun sä oot semmoinen niin kuin
symppiksen oloinen äijä, kun tulee niin tälleen ihan joka ikinä nähty, niin sitten heti niin kuin, tulee semmoinen tavallaan fiilis siitä, että varmaan turvallinen tunne vaikka tulla ihmisille sille ekaa kertaa, että ei ole semmoinen, että sä oot vaikka UFC:ssä otellut, että ajattelee silleen, tiiätkö, että joo. Vaan täällä ja työtte täällä, vaan se, että se niin kuin tulee no, se semmoinen fiilis. Se on fiilis, niin päivän selvä, siis se, se on mun mielestä tärkein. Ei, en mä koe, että mä oon yhtään sitä, tärkeämpi kuin kukaan muukaan ihminen. Ja sitä että ihmiset arvostaa, se on mun mielestä se, mitä niin kuin, sillä halusin sut niin kuin pyytääkin, että höpötellään. Ja mut pitää olla auktoriteetti. Totta kai, siinä kun sä valmennat, niin se, mutta silloin se auktoriteetti saa myös sitä kautta, kun antaa kunnioitusta. Se on mun kyllä mielestä se on hyvä keino, että vaatimalla harvemmin sitä saa. Tai joo, pelon tai semmoisen kautta, että yleensä kun on niin kuin. Mutta kyllä mulla tulee aika usein suusta, että tuossa on ovi. No pitää tullakin, jos haluaa. Et jos ei kiinnosta ja ensimmäinen ihminen, joka päättää, että nyt levätään, niin se saa ei lähteä suihkuun ja kotiin. Niin ei, kyllä no, siellä on mulla tommosia uhkauksia ja kyllä, niin kuin, kyllä sen on huomannut, niin kuin, että joku lapsi itkee, niin kun mä katson sitä, niin se lopettaa itkemisen. Ja se lopettaa sen itkemisen, koska on sanottu aikaisemmin, että ei käsitellä niin kuin tunteilla noita asioita. Että sitten se lapsi on ollut niinku, sitten se on niellyt sen. Sitten mä sanon, mitä sä harrastat, sitten sanon, että vapaa-ottelu. Sitten mä sanon, että no, sä oot silloin, että sä voi itkeä. Että matsissa sulla tulee joku isku tai tälleen, niin että sä voi niinku, sinä on. Sitten se on se opettaja. Ja sitten no, yhtäkkiä tiedät, että sä henkisesti niin paljon vahvempia ja kovempia siinä, että ei ne ole enää, että ne nuorimmat, niin harvoin täällä keneltäkään mitään verta tulee, mutta välillä niin kuin jollain on herkempi nokka, niin tulee. Ei se vaarallista ole. Niin, niin, tulee verta, niin sitten ne on itse menemään, tuolla laittaa pumpulia ja ei niin kuin keskeytä treenejä. Sitten kyllä mä nyt tunnistan niin kuin noissa nuorissa sen, että milloin on oikeasti sattunut jotain. Niin, ja mikä on se tilanne, että niin, komennetaan, milloin annetaan leisua. Joo. Ei, siis kyllä pitää olla niin kuin, että vaikka on auktoriteetti, on tiukka, niin kyllä mä oon noiden paras kaveri. Mä oon niiden toinen isä. Niin, ja semmoinen luotettava henkilö. Haluatko loppukoonniksi sanoa jotain lajista yleisesti, tai mitä sulle on tää tuonut? Paljon on tuonut elämää ja on tuonut nyt tämän salin, mikä on varmaan yksi unelmista jossain vaiheessa sitten ollut, kun on päässyt tekemään. Joo, mikä on niin kuin jonkun mielestä ehkä hullu laji. Sitten mun mielestä taas joku jalkapallo on semmoinen, mitä mä sanon mun harrastajille, että varokaa. Sitten joku tulee, että loukkaantui. Sitten mä sanon, missä pelottiin jalkapalloa. Kyllä niin kuin kaikissa lajissa sattuu tälleen, että niille ihmisille joillekin, ketkä ajattelee, niin kuin, että pitäisi kieltää laji kokonaan. Ja, niin kyllä sit pitää kuitenkin niin kuin katsoa toisesta näkökulmasta. We all gotta eat. Että joku ammatti ja joku semmoinen porsaanreikä tässä elämässä pitää löytää, mistä sit pääsee niinku tuulettumaan ja saa sitä hyvää fiilistä ja positiivista energiaa. Niin kyllä se liikunta on aika iso siinä. Oli se sit mikä tahansa, kunhan se on liikuntaa, niin se on. Tää on joillekin lajille, että tässä on selkeä, että mitä tehdään, niin ehkä semmoinen terveys niille katsojille, että pyrkii myöskin näkemään, niin kuin, että ei ole arvostelemassa, koska en mäkään arvostele mitään. Esimerkiksi ammuntaa, joka pidetään niin kuin urheilulajina, niin en mä hauku sitä. Jollekin se on niin kuin urheilua. Niin, jollekin se on se elämän niin kuin suola, mikä pitää sen elämän ihmisen niin kuin oikealla polulla, niin kyllä semmoiset. Mun mielestä jokainen tarvii semmoisen jonkun hifistelyjutun tai mihin sä voit panostaa ajatusta, koska muuten se harhailee se mieli ja on se sitten urheilu tai joku muu. Kaikki urheilu on hyväksi meille, mikä vaihtii se, mikä on itselle siistiä. Just näin. Kiitos niin sullakin. Sullakin auttanut pääkoppaan paljon ja muuten, mutta kiitoksia tässä. Kiitos. Oli kiva höpötellä. Kyllä. Moi.